Missä tää oikein on perkele? Mitä on minä mitään ruisipaloja tarvii eikä jäätelöä? Niinku, otan ne. Oi, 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 oi. Siitähän ne. Siitähän ne. Tämä on sinne uutta kiveä. Voisi jo vähän toisen pullin joilla. Tapio joi toisen pullin jo. Pitää ottaa toinen pullo tää. Pakasti kyyveä Tapio. Eikö ole? Voo. Ei minusta ole edes esittämä omaista. Joo. Siinä on tosissaan pakastin kylmee Tapioo ja pakastin kylmee olovilaista. Iisalaame herkkua. 5,2%. Kohta puoliin täyttyy kuukkaas. Muutama kierros kääntää tapsukkaa. Gale on ihan kauheassa kännissä, jumaleisen. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Mukavaa lauantaille jatkoa kaikille. Moi moi!